Vittu, kun sit tuli bugi. Siellä on yks vaan. Ja kaks siinä. Tain toi se. Siinä on yhden vielä. Sain molemmat. Mä hyvä. Nakapakka. Alhaalla yks. Pois liitti. Hyvä pojat. Ne on kaikki mun mielestä alhaalla. Sää meni hyvin. Tää meni lol. Tarkista näpi myös. Mä menen tänne kulmaan. Mä tohon junalla. Juna. Mä oli full vipe hei. No niin, juna taakse. Savotti junan, tulee keskeltä. Tää vasemmalle. Pasuuri sen läpi. 7%. Koita mennä. Oikealle tulee. Tulee junalle. Junan takana. Vasemmalle junalle. Vasemmalle yksi on junassa. Yksi junan takana oikealla. Kaksi. Ase juna pois. Oikealla kolme. Vasemmalla junalla toinen. Toinen pois. Ei oikealla loput. Oli selkeä. Hengis vaan. Hyvä. Junas pois isa. Hyvä, full vipe. Mä menen karva. Mäkin mä. No ei nyt. En saanut yksin. Niin saatamalla, sai mut taas pois. Miksi sen nousi tänne? Ja rauhassa on. Lol, pikkusen jäljes. No joo. Kukka pakkaan. Oli taas se neljäs kuori pois. Synnyn tohon nurbeen. Mä voin koittaa myyrä. Mennäänkö alas vai ylös? Mä oon myyrä, mä myyrän täällä vessassa, jos sinne hoksaa mun eka etiin. Yks siellä. 3 HP. Mitä? Vittu tää on myöhässä. Oltiko kaikki spotilla, jos mä menen liikulle? No ollaan joo. Mä menen se liikulle. Hitha pois alhaalta. Kadottaa HP, mä kadon tota... Mikä tää on? Tää on fissin taakse. Vai. Fissin takana. Vittu paskana Antti. Hitha pois taas. Joo, en ees kerennä nähä sitä, nostanut. Ase neutraali. Toinen. Mole! Haeta. Yks vielä siellä. Hakekaa se. Sain. Nosta. Ok. Kääntyy ympäri. En päässy lippualueelle. Hisseily yks. Ottakaa C varmasti. Mä sun nuo. Sain se. Ebin. Tää meillä on siellä. Lähdekö sitä näin minun oikealta sen aalle? Noniin. Onnistaa sen mäkin. Vittu talakkaa. Pukkaris yks. Istu pukkarissa. Tapetaan aalena nopeesti nyt. Kuoletko tulla muu? Mä tuun suun, mä sun mun kestää mä. Kauanko? 2. Mä oon päällin. Punaisen tulee yks. Noniin. 2 punainen. Ammun nyt. Toinen pois. Menee kolmanteen kerrossa vallu. Kassi läpi. En saanu sitä. Mäkin aatetaan. Mennään B. Mulla ei kannaatte. Nyt tippuu tohon rappukäytävään, tää pitäis olla se ylös. Päällä. Nyt tippuu mun estelle. Tipu on jossain. Tää on yhden sieltä. Kakar. Tain toisenkin sieltä. Heikko. Hyvä. Ei tullu yhtä assisti by the book. Syntyy tähän mää selkä. Jep, syntyy tähän mää. Mistä se syntyy? Se tippuu. Hän syntyy tonne alas, eikö synny kieltä? Eiku niin syntyy, joo. Ei mitään. Yks pois, etu protot. Mä oon täällä punaisessa. Lippuvarasta. Mä voin yrittää puskea jo eteenpäin. Mä lähden kans. Saat sen lipun. Mä koitan yläretille. Mä oon alas. Vasemmalla istuun. Mä oonkin kyllä sun oikein. Tulee monta. Se vessas. Vasemmat tulee yksi. Vasemmat pois yksi. Hyvä valo elas. 2 pois vasemmalta. Hyvä. Mä hyppään alas. No. Se on jossain oikein junalla. Kaks vasemmalla vielä. Ei, se on tullut ihan takana. Yks pois vasemmalta. Juna meni. Henkka maassa takana. Keskellä 7 tapasen. Tapa vaan. Keskellä 7 pois. Ai joo, 3 oli vasemmalla. 2 vasemmalla. Kattokaa. Yks on hukassa, keskellä 7. Yks pois vaan heidänä. Set pois, 2 tontista. Siellä on vielä siellä. Mä sanon sinne seille. Mä sanon. Yks seille. Kolmas seili pullo. Ei näy täällä. Mä käytän takaa. Mä annan vaan squad. Tuu vaan. Mä menen tänne ihan vasempaan karvaan.
Tuli 2 sekuntia. Näki mut. Joo. Palava juna yks, palava juna yks. 2 bossia. Ei sai, mut vittu tätä servo. Mä lähen oikealle. Noste sinne, nää on maailmat M3-jumis. Meni takas lipulle. Tulee sinne vessalle mun ruumille. Tulee vasemmat läpi, vasemmat yrittää läpi. Vessa pois yks. Se on täällä toinen vielä vessa. Pois vasemmat. Ei, siellä yks heikko, oikealla yks. Siellä on 3 vaan. Yrittää läpi hyökkäämään. Punaisee pääs melkein. Toinen sinne. Nosta. Oikealta tulee yks. 2 punaisessa. Mulla on masukaan pukkars. Ei mä kerran myös nähdä, että tää tappaa lol. Yks pois, mulla on vitu vähän HP. Toinen. Heikko, nosta. Ei, et tos oli vähän HP. Pukkari päädys. Koen ottaa sekka. 2-1. Pukkari päädys 2, pukkari päädys 2. Anna mä oon squad sitten kun tuut. Joo. Anna näytä. Voit haastaa. Saa. Pentos. Mennään. Sen laatti varo. Mennään. Täällä ei ole 2, nostakaa. Ei pysty, mulla on kuin 1 HP. Tulee 2 sinne. 2 on nyt sinä päädys. Joo. Nosti, 3. 2 pukkari päädys. Hakee jo. Ei, tipari. Rakennetaan uudestaan. Joo. 3. Mato saa sen lasis yksi. Se on siinä äänen oikealle joku. Meillä on kuka äänen oikealle. Au. Mä menen. Ah vittu, ai se meni siihen keskitoppa. Nosta vaan. A menee jo. Ei mene. Oi vittu. Kaikki pakittaa, haetaan se. Enemy soldiers. Siellä se on. Over. Oi, hyvä. Konsolissa avus. No niin, nyt vauhilla pitää. Vain hittää ihan. Se on vasemmalla siinä. On konsolin sisällä piilos. Onks sun savu? On, savu just. Mennään. Oota, mä lataa savut. Roski saati pois. Konsoli pois. Mä melasin. Mitä? Ei vittu. Suoraan. Konsoli takaa pois. Yks toinen vitu heit. Yks lasi. Takaa portaat loviin. Nosta. Se on lasi siellä tukepissa. Makasin puskoon. Tuota paska tsekää. Tuo Savon kanssa. Kiku oli 2. Mä menen oikealta. Ei, mutta ei mun tarvii. Nää on sama. Misko? Me tullaan Savon. Repentti pois. Oli siellä, ei näy lasista. Minkä nimen kaveri se oli? Mä vauhdilla. Keskitolpalla yksi. Takaportaa pois. Ampun takaportaa. Nosta vaan mulla sama. Tupa. Passikoppi. Se on 90 soppa. Pukkari 2. 3 sin. Vittu kun oli hidas. Passikoppi 2. Tai M3. Ympärillä pukkarilla. Pes. Kuka ne on läpi? Nurva. Joo. Takaa muuhun. Nurra, hyvä nurra. Kohta tulee selkää vittu panosta. Kaikki tänne vaan. 3. Ties ne näkemässä. Siellä on jo. Se pois. Enemy soldier spotted. Toinen. Portaat. Hei, menkää nyt sinne selle. Se on se keskellä portaat alhaalla. Sletti pois. Se oli se. Ampeillä. Se perässä oli kans yks. Niin oli jo. No niin, siinä se on siinä. Nostan. Meni vessa. Ei mennyt, toinen meni vessa. Näin tiesin. Nosta. No mä nostan. Se tulee niitten pahasesta. Selkeä. Vittu. Se venaa kaveri. Blokkaa peetä. Mä näen tuolla peellä. Oikealla yksi. Älkää hätääkö nyt tolleen. Mä kuolin kanssa. Kaks peellä. Ette voi hävitä seitä ja aatanut. Mä hävin tän peetä. Tän! Kyllä. Pysin peemmeen. Vitu heikko. Vitha pois. Mä tarvisin kiinni. Tää kuuluu ääni.
Henkka, tuu vaikka mun kapeille. Tämä on vilikas, me voi mennä aalle. Ollaan yks minuut vaan. Jää tähän on ne. Okei. Okay. Vielä joku. Siinä on kaksi. Lovi. Ei ole lovi. Pukkari päät. Pukkari niitä. Ottakaa nyt se avaa voimaa. Okay. Pukkari päät. Se ei ole yksi. Kakaudu, kakaudu, kakaudu. Se ei pois yksi. Me sinne squadi. Muistakaa, että ne syntyy selkään. Takaparo. Keskitoppa. Se lähtee pois, lähtee pois. Keskitoppa kaksi, kotipari hetki. Tuu suppaa. Heikkoja keskitoppa. Kasa lippu vaan, hyvä. Okei, ja. Vielä on, vielä on. Mä puskin aalle. Joku vois mennä sen selältä. Mä menen. Täällä oli yksi vasta. Kohta tulee varmaan lisää. Nyt tulee yksi. Kaksi täällä. Missä se on? Medic, man. Kolme pois. Ei kuule jossain. Ei, nostele. Ei vittu. Hetki. Kolme oli siellä. Mä kuolin jo. Mä olisin keskellä. Ei kuole. Pasin nyt se. Mä en. Vittu, kun se kuoli. Ei vittu. Ei mitään hajua. Kolme siellä. Tulee B:lle kaksi. Pois aalta, pois aalta. Yks voi lähteä jo. B:lle pitää saa puolustaa. Pitää lähteä. Me emme myö. Noni, mata loppuu, me vaan. Kaks aalta, kaks aalta. Saa, saa. Mene jo, B. Yrittää pokkana, lipun takana. Takaporo tasa yks. Kaks pois pukkarit. Kolmas vittuu. Kolme pukkarit päähän. Paska näitä. Pukkaris tulee jo, meidän päät ei tulekaan. En mä pääse lyhennekään, kun ei meillä vittu. Henkka yks. Mä olin se. No vittu, paska, hissi takana. Mene vaan sinne alas, hyvä, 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 hyvä. Kaks. Mistä muu synnyt? Muu synnyt. Mä synnyn, mä saan. Rajamaan. Tuonne pois. Kolme hakee. Nostava. Siinä on yksi vielä, nostava. Okei. Okay. Pukkari päätä pois yksi. Hyvä. On lisää vielä. Yhä se vaan laajus. Pakaa portaansa monta. Nyt ne tulee ylös. No. Tai ylös. Pari musta ettei. No joo. No mä asun. Mä asun vaan. Ei tuu portaansa yksi. Vittu. Ois pitää nousta. Mä hakeen lähellä. Vittu näit lakeja. Ai saatana. Konsoli. Kukkari pääty. Tulee aalle jo. Ei voi mitään. Mä yritän ottaa sen vastaan. Mä en ymmärrä mitä te teitte. Tein mitä me tehtiin. Ei nyt kenenkään vikaa. Joo joo niin on. Haetaan se. Sinne sinne sinne. Mennään nyt. Ei me voida jäädä istua. Pitää katsoa kaikki nopeammin. Päästään liikkeelle. No en tiedä. Ikkuna tehi. Siellä se on. Mä käyn porukalla sitä. Tää varmaan alas. Se on se sivutalo jo. Se sairaalatalo. Sain sen pois. Oikealla. Kuumatalo. En saanu. Joku hei vasemmalle, ettei kierrä sieltä. Yks konsoli vers. Ampun. Se, täällä on vielä sivutalo siis jätkä. Konsoli pois ja roskis pois. Tuu pallo. Takaportais glitsaa. Tää on optisellä seinän takana vasemmalla. Pukkarissa. Ampuu tätä keskeä konsoli. Ne pukkarin jos päässyt ihan vappaasti, sillä on yks vaan. Saitte sitä sen jätkän sen taata? En. Mä oon yksin täällä edelleen. Mä ymmärrys kaikki lähteä. Mä synnyn sitten suhun, niin haetaan sen. Haetaan sen. Tuu. Se on jossain täältä alas. Mennään katso seuraava. Lasi. Ei sitä näy kyllä tänne. No sit se johtaa. Lasi vitu hitas. Täällähän se on ruumilla. No. Koskuksella. Haki konsoli. Näin. Aika alhaalla. Oli kyllä nyt hii. Aika hidas. Ja kun te menitte kolmelle, kun meillä oli jätkä aalla. Mitä te teette? Monta kertaa sanoin. 3v1 ja te sanotte, että pärjää. Mä olin yksin siellä. Mitä?
Jos minä mä asun vasemmalla. No ei sillä ole mitään. Nyt aletaan pelaa. Nostakaa. Se on siinä vasemmalla. Mitä sä ootat? Ketä sä ootat? Vasemmalla nyt kaksi tänne. Kolmea. Vili, tuu tänne. Vittoo. Laki. Mitä? Sano mulle mitä sä haluat tehdä. Pois. Sit sain sen. Älä turhaan sen päivistä. No, mä lähden vittuun täältä. Just saatiin. Mennään. No niin. Heikko siinä oikealla. Ehti oikealla. Heikko hampukas. Siinä on kaksi. Siinä on kaksi. Ah, siinä syntyy. En mä pääse tollaseen. Uutta vaan, uutta vaan. Sinne pitää mennä tänne vasemmalle kaksi jätkää. Meitä oli kolme äsken. Se siitä johtunut. Mä menen oikealle. Miks mennään yksi? Ei me mennään yksi, mulla on kahdella kohtaa mennä. Wow, mä oon tarkas. Me ollaan eri puoli. Konsoli pois. No, tää mä kuolin sen. Läpi. No juu. Pois, pois liitti. Siellä on kaksina konsoli takana nostaa. Norre, ota pois. Tässä on yksi tässä. Konsoli heikko. Liiku, liiku. Yks pois, yks pois. Konsoli takaa pois. Pois. Nyt on takaportas vetää, takaportas. Takaportas pois. Se oli yks vela. Ois hyvä, kaikki voltas. Nyt on liikettä. Menkää takaportasta joku ja vasta. Me ei tuu portaa. Hei, I need medical help, come on! Tuli jo ylös. Nosta. Isse tuli. Yks. Joo, tulee isse. Tulee punaise. Valkoon. Isseel monta. Yks. Takap. Hyvä, kakkos. Kolmas. Me ei katso takapartaa. Tapa, ne nostaa. Tapa. Etuporas heikko, pakittaa. Haeta. Siinä ne on kaikki. Kaks pois. Hain yhden pois etuportaista. Kolme rompis. Saatana on paska. Oita paikat. Mä oon meillä äärellä. Ottakaa alaa paikat. Ampu jo sieltä mun. Pidetään loppuun. Mä haluun myös nähdä tätä junan taakse. Mä pakitan vähän vasemmat. Joo, niitä on. Mitä? Mä tipaan sen junassa. Oikein juna. Ei vaan keskellä molemmin junille yhdet. Mä synnyn suhun. Mä olen ihan oikein. Muuhun valuun mieluummin. Tuva selkeä. Nosti jo. Hake. Pitha hyvä, pois. Saatiin. Tää juna vaan tuu kylkeen sitten. Ei vaan jää saa. Kaks. Sieltä pois yks. Hyvä. Mä olin pull. Kyläräitti joku, kyläräitti joku, kyläräitti. Katon sun vasen puoli. Mä näin katto oikee puoli. Ehtiks syntyä? Yks pois. Keskihuone oikee. Kuolinlipulla. No sillä oikealla junalla kaksi. Kolme oikealla puolella. En saanut. Mä peruutan. Sitä vaan varmasti ei tarvitse. Neljä panosta, vittu. Mä synny Henkka. Älä synny! Syntykää. Eiku tuu valo tähän. Keskiä tulee, keskiportaista tulee kaksi. Mä pystyn ampua. Tulee jo. Saanko squadia pois? Saanko squadia jolla? Joo, ei. Joku, joku joka juoksee sitä meiltä päin, niin mitä vittua? Vähän vittu kusesta. No semmonen. Ei kannata. So. Yks pois. Stoke pois. Mä tuki kulin kanssa. Mennään. No vittu. Punases. Mistä kitti? Mä nousen ylös. Mitä? Lol, hyvää naisnas. Tällä servulla ei saa tuota stressiä aikaisiksi. Ei ne. Punase nousee. Miten? Aika. Yppos. Ei missä kodeli. Mä tuon kiti. 30 tonnia. It kittings. Nyt ei kahta vasemmalla sit. Mä oon oikealla toisen. Mitä? Kaks vasemmalle tarvitsee? Oho! Eikö? Oho! Ei ku ei kolme. No joo, kaks kaks. Hyvä.
Siinä on siinä. Kuolessa. Pois. Keskiportta. Hakee vasemmalla. Vasemmalla lähellä. Joo, mä näen, mä katon sitä. Vittu, nostama. Tää naatit siihen. Puolin repeintä. Okei, hyvä. Vessas yks. Tarvii se kiti. I can do it. No, oot. Oikea juna lovi. Nosti, hyvä. Toinen vielä oikea juna. Joo. Oikealle lisää, menee nostaa. Mä tuon ottaa. Hakee! Tulee! Ammu. Puolin naat. Kaksina oikealla. En saanut, vittu tollaan. Toinen vallu. Hyvä. Hän on oikealla. Mä sain nostaa. No lisää. Hyvä. No ei tarvii spammaa. En syy. Saatana, mun savulla Great round.